sekunnissa meni veivi suoraan historiaan. 19 alta vastaajat nousi, mutta sydän oli kultainen. Löikö mörkö sisään? Kysyi Merta Ranta huutaen. 22 jatkoaika käyntiin. Manninen sen ratkaisee lopulta, kun kiekko uppos verkon perälle. Löytyy poika taas saunan lauteilta. Ja nyt taas huudetaan! Vuosi 26! Koko maailma sen kuulee! On Leijonat maailman mestarituus! 95 never forget! 12 ilmaa veivi ikuisesti ei santaista. Löikö mörky sisään? 22 Manninen ratkaisee! 26 Suomi kokoontaas! 95 95 95 95 95 95 95 95 22 95 22 95 95 22 Suomi Suomi Suomi